Joku roti sentään. Noin! Mikäs toi on? Vai. Hei! Hei? Voi hämmärin pitkä käsi. Miksi sinä piirsit sen? Ei. Nyt sä käsitit ihan väärin. Miksi sinä piirsit? Mun käytös se tulee muuttumaan. Sen takia mä aloitin sen terapiankin. Miksi sinä piirsit? $5 tonnia! No ei kai. Hei, äläpäs heitä sitä minnekään. Mitä? Miksi poltat tupakkaa? Mun ei tarvi selitellä sulle yhtään mitään. Tää ei kuulu sulle millään tavalla. Miksi poltat tupakkaa? Taisi mennä veri päähän. Hiljaa! Paska! Pää. Tiedetään mikä paskiainen mä oikein oon, ei tarvitse muistuttaa.